On tullut säättyä taas tätä romua, saatana. Laitoin CD-boksi vähän parempaa paikkaa ja mä vaihoin takas tää vakiokaasari, kun tuossa paskalle ja sen siinä ei voi neulaa säätää ollenkaan. Mä hukkasin mun saatana venttiili. Vei venttiili, kun ne suuttimet, kun mä ostin 3 suutinta. Niin se repöttäi perkeleesti, mä oletan sen tuon vakiokaasarin, niin se vielä repetti pikkasen, mä se nostin siinä neulaa tuolta niin ylöspäin, niin katsotaan nyt miten se. Niin joo, se ei ole vielä käänkköä paikalla. Nyt vähän se isolla tyhjä käytti, kun ei ole ollenkaan tuota appua, niin se meinaa tupee. Vaikea kuvata, kun kalava jää käteen ja kaasu jää kelluun. Niin. Muutenkin saadaan saa vitu huonoa tietä. No ei tässä kuvaamisessa tuu kyllä yhtään mitään. Pitää kokeilla, että toimiiko yhtään nyt paremmin. Mä otan tässä spirioni jos toimii.